on Santtu 70. No niin, se on Santtu 70 täällä jälleen. Ja nyt pelattaisiin taas Stickman Fightia. En osaa puhua aikaa. Mennään muuten suoraan pelaamaan. En mä jaksa hypätä tästä alusta. Tai ette teekään varmaan jaksais kuunnella. Mut sori kun ei oo tullut pitkä aika videoita. Ensimmäinen toi juttu. Et sori kun ei oo tullut pitkään aikaan ei vitsi. Niin sori kun ei oo tullut pitkään aikaa videoita. Ja tää on muuttunut online peliksi. En osaa puhua vielä. Se kittikö heitit tänne se. Oliks se hedu? Se taisi olla hedu. Mene pois. Ei, kun mä painin sitä rastia. Mene pois. Ei, vitsi. Mä vihaan mainoksia. Mut mennään nyt seuraavaan peliin. Mä häiritsee hyvin paljon. Toi on mun. Ei! Et koske siihen. Sä et koske siihen. Sovitaanko? Ei. Miten toi sai ton ekalla? Miten? Miten se sai sen ekalla? Mulla on valhakin tähän peliin. Gladiator. Aha, gladiaattori tuli. Niin. Tosi kiva. Se oli muuten aika lähellä. Jippuja, älä nyt kuole. Mä olisin aika varmaan tohon kuollut, mutta en mä kuollut, koska tietenkin toi tippu tuli tähän naamaa eteen kivasti. Joo. Toi on mun. Sä et koske siihen. Et koske siihen. Tämä on mun. Mä lähden pois. Moi. Hetkinen. Rikotiinks mä sen puun äsken? Eli tässä voi rikottaa puun. Tää on selvästi muunneltu. Ei. Pois tieltä. Minä menen tänne vaikka väkisin. Ja minä otan asian vaikka väkisin. Ei, älä mene alaspäin. Voisiks joku tulla tänne näin? Voiks joku mennä tohon? Hei. Mene tähän näin. Eikö mene tätä? Näin. Minkä siihen? Jeheteen. Jee! Hetkinen. Jee! Voitettiin. Sitten toi... Vaikka mä en kyllä tapettu yhtään ketään. Mene piiloon! Ei siis mulla on ase. Niin ja toi, jos joku ei muista, niin mä oon tää kruunupäinäinen. Ei vitsi, tää on syökätkö kaikki sen päälle, niin sit joku saa sen. Aika varmaan. Joku saa sen just niin. Minä en kuole, sinä kuolet ekaa. Hieno päivä tänään. Meillä on vielä mahis. Okei, meillä ei ole enää mahista. Tässä pelissä on ärsyttävintä, että tässä tulee näitä mainoksia. Mene äkkiä. Kuolkaa kaikki, mene rihma. Kuolkaa. Ette mene siihen. Ei, älä koske siihen. Hello, it's me. Hello, darkness, my friend. Do you see again? Mitä? Näiks se on? Jos te ette nähnyt ton, niin kelatkaa vähän. Mitä vitsiä tässä tapahtuu?
Mene ylös. Et sinä et mene sinne. Ei, päästä mut irti. Irti, mä en pääse pois. Apua, kumpi kuoleeka? Sinä tietenkin. Noniin. Joo, mä teen tää videoaikaa. Noniin. Moi. Niinku halusin vaan ilmoittaa, että moi. Niinku et... mitä tossa tapahtui? Mä ainakin kaadoin äsken taas puun. Kiva. Ahaa, siellä se mun lempiase onkin. Kunhan se vielä sais lempikäsiin. Ja nämä mainokset tulee jälleen. Ja nyt me pölytään toi ase tolta noin. Ja ammutaan se. Noin. Nyt mä menen tänne piiloon. Tarkoitin ihan vaan piiloon. Mene sinne. Hei, minä olen täällä. Kuka ei löydä mua. Kaadetaan tää puu tästä edestä. Mä en halua ampua tätä. Hei, nyt sit äkki se puu. Pois sieltä puu. Ammu saa se. Ei, pois sieltä. Mä oon amputtanut. Ei, mä en päässyt pois. Katsotaan kumpi voittaa. Mitä? Kattokaa vasemmalla ylös. Sen toisen tyypin aseen lensko mä ammuin sitä. Tai muu keli ampuin, minä ammuin. Meni. Hihihi, moi, miten menee? Hieno päivä tänään. Laita se ase sieltä. Laita se ase kunnolla. Ei kun laita se ase kunnolla. Ei kun... Mikä tätä ukkeli vaivaa? Et tule ylös. Sinä et tule muuten ylös. Et tule ylös. Sä et tuu... Hello! It's me! Moi. Miten menee? Silleen mennyt hirveän hyvin. Mene. Ja sit hypätään sinne. Noin. Ja nyt me saadaan bunkkeri tähän. Mennään vähän taaksepäin. Siinä on hyvä. Sitten, ei sinne. Siinä on hyvä. Siinä on ihan tarpeeksi hyvä. Työnnetäänkö me se kuolleeksi vai? Työnnetään. Aha. Onko tää joku trampoliini tää laatikko? Kattokaa tätä laatikkoa. Ja nyt se lopettaa sen tietenkin. Se kiva. Nyt pölytään toi tosta noin. Ja mennään piiloon. Tässäkin on ihan hyvä, mutta ei niin hyvä. Kuuluis. Mene piiloon. Ai no voit sä siitäkin se ampuu. Ei se mua haittaa. Otetaan vielä yksi. Tää on viimeinen. Siihen saakka et tulee minigun. Tää on mun lempimappi. Anna tän. Hehe. Niin siihen minigunin saakka piti odottaa. Seuraavaksi tulee minigun. Tuleeko? Jes, mun lempimappi taas. Se meni nopeasti. Molemmat, noi toiset tyypit vaan hyppäs siitä. Kattokaa tota mukkeli. Se vaan tanssii tossa tins. Sillä on bileet. Okei, no niin, nyt tähän saakka. Nyt puuttumassa. Ja minigun. Jipi, miten menee? Ja tää video oli tästä erää. Tässä. Joten moro.